Mä tässä näe mitään. Mitä vittu, tää on kyllä ihan paskareitti. Niin on. Tuo. Nyt vaihtui näppäimistöön. Lähtee semmoista turkudriftiä, että ette oo ennen nähnyt. Hitaat pois alta. Oi! Vittu, melkein klippasin sua takakonttiin. No ai jaa. Fuck! Vittu tää liukuu vähän liikaa. Kiitti ei. No mitä? Menetin just multiplayeri ton takia. Mitä mä mukaan tein? No, tulit siihen vittu junnaamaan. No! Mä oon tässä betoniporsasta, hei! Vittu, ei mun ihan noin tarkoitus tehdä. Vittu mitä touhuataan! Ei saatana!